Hi girl. Me tehdään make käyttäen Nordic Girl meikkituotteita. Don't we just love this? I can't wait my skin to be destroyed. Mutta nyt oikeesti kun musta on tullut aito tyttö, mä vihdoinkin voin käyttää Luminen Nordic Girl meikkejä. Looks so gorgeous, I can't wait to use them. Mä oon ihan tosissaan nyt tekemässä meikin. Pray for me. Mulla ei ole kaikkia tuotteita tässä, mitä heillä on. Mulla puuttuu pari sellaista tosi essential, mutta don't worry, mulla on Luminen tuotteita muitakin. Mulla ei esimerkiksi ole primeria, niin mä käytän tällaista Luminen. Oikeastaan, I'm just going to tell you while I'm at it. Aloitetaan ihan vaan, että hiukset pois eestä. Pesinköhän mä mun käsiä? Oh, gives a shit, it's Luminen anyway. Luminen Nordic Girlilla on semmonen pohjustusvoide, mutta mulla ei ole sitä, koska ne ei lähettänyt sitä mulle. I wonder why. Ai niin, ja tää oli ihan videona pohjustuksena. Kannattaa käydä kattoon tämmönen Halloween storytime, minkä mä tein. Se liittyy vahvasti tähän Nordic Girl. Niin kuin mä sanoin, Nordic Girlilla on pohjustusvuori, mutta mulla ei ole sellaista. Mutta sen sijaan me käytetään Luminen Innovation Invisible Illumination. Mä pitkä nimi, mitään vittua. Instant Illuminizer, mulla on kaksi sävyä. Ja mä ajattelin, että Rosy Dawn. Tää on vähän punertava, että mun naama punertaa muutenkin, niin who gives a shit? Tää on vissiin tarkoitettu vähän niinku heleyttävänä highlight-tuotteena, mut listen girl, it's gonna be our primer today. Let's just take it a little bit. Pelottavaa. Herra jumala, tää haisee! Mitäs mulla ees tapahtuu naamassa? Oh, oh my fucking god, musta tulee vielä punaisempi mitä mä olin. Pitäisikö mä ottaa toi toinen? Ehkä se on parempaa. Ehkä se on parempi sävy mulle. Okei, go away. Ja otetaan Nordic Lights. Vähän niinku Nordic Girl, mutta ihan. Oh wow. Oh wow. Okei, tää on vähän kivempi. Joo, tästä tulee tämmönen hohto. Mä luulen, että tää toimii meikkivoiteella ihan ok. Siis mä oikein tunnen, miten tää syövyttää mun ihoa. Mä en ihmettele yhtään, vaikka toi punaisuus johtuisi oikeesti siitä, että tässä on niin vitusti hajusteita. Mä en tiedä yhtään, niinku toivottavasti tää toimii hyvin primerina. Mä en kattonut, mitä tässä on. Let's see. Shake well. Okay, we didn't do that. Nobody gives a shit. Okei, niinku mä sanoin, tää on silikonipohjainen, joten hyvä juttu. Oh my god, mä kirvelen naamasta. Oh my god. Oh my god. My skin. Seuraavaksi otetaan meikkivoide. Tämä on nyt Nordic Girl. Tää on Best Matte Mate. Sanaleikkiä. You're so funny, Lumen. Forever Matte Foundation. Okei. Okay. Katsotaas. Mä en tiedä yhtään, onko tää mun sävyni. Mä oletan, että he on osannut lähettää mulle about semmosen niinku vaalean sävyn. Okay, let's see. Oh my god. Mä tain levittää tän ihan vaan siveltimellä, eli mä otan tän mun lemppari Real Techniquesin face brushin ja lähdetään levittelemään. Okei, tää on aika vaaleita. Tässä ei ole niin vahvasti tuoksua mitä tossa, mutta on tässäkin niinku ihan selvä hajuste. Ja mä katsoin ton inkilistä aikaisemmin läpi, niin silleen I can see the perfume in there. There's fragrance all over this shitty product. Missä se peittävyys on? Tää on semmonen, mitä mä voisin käyttää kesällä tai silleen lesbiaan, että mä en ikinä vittu käyttää näitä tuotteita niinku oikeesti. Mutta mä nyt tän videon takia käytän. Okei, tätä menee tosi paljon. Musta tuntuu, että mun iho vaan imee tän. Ja tätä peittävyyttä ei niinku hirveesti oo. Onks tää niinku BB-voide? No, tällä ei ainakaan mitään full glam pohjaa tehdä, koska mä en ainakaan saa semmoista peittokykyä niinku mä haluaisin tällä. Musta tuntuu, että tää ei oo edes medium coverage. Tää on oikeesti light to sheer. Who wants light to sheer? Sanotaanko, että jos tässä ei oo hajusteita ja kaikkea muuta paskaa. Mulla ei nyt sitä pakettia. Eikö on täällä? Mitäs täältä löytyy? Onks tää muuta paskaa? Okei, okay, I'm surprised. Jos taas hajusteet on, niin mä voisin tätä käyttääkin ehkä vähän niinku BB-voiteen ja lätkästä vaan nopeasti aamulla naamaan. Jos mä en haluaisi meikkivaudetta laittaa tai niinku meikata ollenkaan sinä päivänä, niin mä voisin käyttää tällaista tuotetta, mutta musta tuntuu, että ei tää oikein tee mitään. Lumen, I'm already disappointed. Musta tuntuu, että tääkin kirvelee. These are so healthy products. No tää ei nyt kirvele oikeesti niin pahasti, mutta toi aikaisempi tuote, primeri, siinä oli oikeasti sen verran hajusteita, useampi kappale. Oliko siinä alkoholiakin? Niin mä en yhtään ihmettele, että se kirvelee. Okei, okay, no mä katon läheltä. Niin mä näytän ihan vitun kauhealta. Niin, en mä käyttäis tätä, jos mä oikeesti niinku meikkaisin, koska siis ei tässä ole hirveästi peittävyyttä. Sitten seuraavana, mulla ei myöskään ole Nordic Girlin tuotetta, I'm so sorry, mut mulla on Invisible Illumination Serum Concealer
From Lumene. Ja mä en tiedä, missä sävyissä tääkään on, joten let's just go with it. Okei. Okay. Vois tää vaaleampaakin kyllä olla. Mitäs vittua? Mä luulen, että mä käytän tätä myös luomivärin pohjustajana, koska eihän mulla nyt oikein muuta oo. Looking gorgeous already. Okei, tää on ihan vitun tummaa nyt. Mä tykkään siitä, että tää on niinku tämmönen kellertävä pohja, niin tää vie pois tota mun violettisuutta mun silmiä alta, mut ei tässä ei herra jumala, tässä ei kyllä mitään peittoa. Mä ymmärrän, että tää on semmonen serum concealer, tää on ehkä tarkoitettu vähän semmoseksi sinä päivänä, kun sä et halua niin hirveästi meikata. Laitaanko silmäympärysvoidetta vai concealeria? Saatana. Se vaan imeytyi mun ihoon. Vai imeytyykö se tähän sieneen? Wow! We love it! Näytäkö nyt siltä, että mä olisin meikannut hirveästi? Tää ei peitä yhtään, mä näytän narkkarilta. Lumene, kun haluat näyttää narkkarilta. Ehkä mä yritän pelastaa itteni tällä Naughty Girl Best Mate Forever Mattifying Pressed Powder. Okei, tää näyttää olevan ainakin mun sävy, sillä tää on vaalein sävy, sävy nolla. Mä oon itse asiassa joskus testannutkin tätä aina siinä videolla. Juuri kun se tyttö laittoi sitä sen naamalle, niin sen naama rupesi kirveleen niin paljon, että sen piti heittää sen roskiin. We love that. Mä voisin oikeastaan painella vähän enemmän tämmöisellä silmiä alle. Ehkä mä saan tälle jotain peittoa aikaiseksi. Oh, narkari. Oh yeah. Okei, mä luon tällä puuterilla niin kuin lisää peittävyyttä tähän pohjaan, koska eihän tää nyt peittänyt mitään tää meikkivoidekaan. Silleen ostaa meikkivoide ja peitevoide, ettei niillä yhtään mitään, kun voit laittaa puuteria vaan suoraan ja yrittää peittää sillä. Painellaan vähän luomiinkin. Mä en malta odottaa, että mä pääsin koittamaan tätä pommeja luomiväreä. Ne on varmasti oikeesti niinkö Jeffree Star Who. Ihanat narkkarisilmät. Mulla ei ole mitään bronzeria. Mulla ei ole mitään, millä mä voin varjostaa mun kasvoja. Käsittääkseni tässä Nordic Girl-sarjassa ei edes oo mitään bronzer-tuotetta. Vaan olikohan semmonen paletti, jossa on bronzer, blush ja highlighter. Mulla ei nyt ole sitä ja muutenkin mä luulen, että se bronzer on muutenkin tarkoitettu vähän niinku poskipunamaisesti. Niin. Tässä sarjassa ei ole mitään tuotetta, millä voisi varjostaa kasvoja. Joten se ei ole mun vika. Seuraavaksi tehdään mun kulmii ja mulla ei myöskään ole kulmatuotetta. Sille vau, wow, onko mulla mitään tuotteita tästä? Ja miksi mä edes teen tän videon? Because I'm an evil bitch, that's why. Otetaan täältä luomiväripaletista. Oh my god. Mä näytän tän myöhemmin, mutta mä otan täältä nyt yhtä tummaa sävyä. Oh my god, ei täällä ole mitään sävyä, mistä mä saan mun kulmat tehtyä. Ehkä periaatteessa tolla. Oh my god, tää on tumma. Tässä on tämmönen luumuhtava vivahde. Lumen, why didn't you just send me a brow pencil? This would be a lot more easier. Täytyy kyllä sanoa, että ihmeen paljon lähtee pigmenttiin, mutta näin se kyllä on yleensä tällaisissa halpojutuissa, että tummat sävyt toimii tosi hyvin, mutta sit vaaleet sävyt on semmosia what the fuck is happening? I feel like a Nordic girl already. Okei, miksi mun kädet tärisee näin paljon? Ehkä mun jännittää käyttää näin hyviä meikkejä. Okei, mä en nyt tuomitset näitä kulmia ollenkaan tässä lookissa, koska mä en käyttänyt nyt oikeeta tuotettakaan näin. Tää periaatteessa ei olisi tarkoitettu tähän, niin silleen don't judge my brows. Haluan vaan olla Nordic girl. Is that too much to ask? No niin, siirrytäänpä sitten luomiväreihin. Mulla on kaksi tällaista Nordic Girl palettia. Ice Ice Baby Eyeshadow Palette. Eka on tällai lilahtava. Täällä on kaikki sensuellit värisävyt ja sit on tällai oh so pretty neutraalit. Tai nää kyllä mitenkään neutraalit on. Nää on kaikki tämmösiä shimmer sävyjä. Okei, tässä on kaksi mattaa. Kaksi mattaa. Ja loput on shimmereitä. Tässä ei oo yhtään mattaa. Mä en tiedä mitä mä aion tehdä, mutta I'm gonna be beautiful, trust me. Voisin aloittaa ihan vaan, että mä rupeen vähän varjostamaan. Mä en edes tiedä millä sävyllä, kun nää on niin vitun kauhean näköisiä. Ehkä en mä mene hirveen mönkään, jos mä koitan tällä upealla sävyllä, joka tässä on. Niin, missä se väri on? Ai se putos mun peilille. Oh wow! Ihana, kun tää karisee niin kun pitkin tota palettia. Wowtsi wow, mikä blendaus. Girl, you must be jealous already. I feel like going out. Niin ihanasti levittyy ja vielä ihanammin karisee. Aivan ihana. Sitten kuule tummennetaan tota sävyä, otetaan tota tuo vielä tummempi. Tää kaikista tummin liila, joka karisee tuplasti enemmän. Tätä mä käytin mun kulmiin muistaakseni. Laitetaan sitä tonne creasiin. Kattokaa tätä palettia. Siis näin kuin... Ja anna mä arvaan, kun mä vähän näitä blendaa, niin näähän vitun katoo. Tai leviää vaan mun naamalle. Ja sit mä oon vaan silleen... Gorgeous anyway. Sitten otetaan tommonen blendaussivellin. Ehkä mä nyt blendaan sitä tolla just tolla.
Wow! Onkohan näissäkin hajusteita? Toivottavasti on. Ja mun iho saa maksimaalisen hajusteannoksen. Mä en tiedä mitä mieltä te ootte, mutta mun mielestä on aika niinku something from a fairy tale. Ehkä mä koitan laittaa jotain vaaleita tonne. Tuleekohan tästä ihan vaaleista? Mä otan tästä paletista tota vaaleinta. Koitan vähän laittaa sitä tonne. Ehkä pelastaa sillä vähän tätä luukkia, josta mä nyt voi pelastaa. I wanna be like Akata. Ani huvas, putskanun kratuvas, nice groovy rich boyfriend, and I want some good old happy end. I'm cute and clever for now and forever. I have big tits and I like politics. I feel like a princess. Let's just blend. It will be all good. Ehkä nää vaan toimii aidoilla tytöillä ja I'm not ready yet. I'm a beauty guru, so don't you talk to me. Kaikki tulee olemaan kateellisia, kun ne näkee mut. Mä en tiedä, pitäisikö mulla laittaa tohon alaskin sitä, vaan haluanko mä semmosia narkkisilmiä. Musta tuntuu, että se on kyllä jo aika lailla valahtanut tohon alas se luomiväri, koska no näähän ei karise yhtään. Ja tosta liikkuvalt luomilta kirjaimisesti lähti se sävy. Se vaan katos. I have no fucking idea how. Laitetaan ehkä tota vaaleita myös, tota mitä mä käytän liikkuvan. Laitetaan sitä tänne, ehkä se avaa vähän mun silmiä. Open my eyes. Make me look less narkkari. En mä tiedä, ei toi nyt oikein toiminut toi vaalea sävy, niin ehkä mun pitäis laittaa... Täällä ois niinku kultaa ja sit täällä ois hopeeta, niin pitäisköhän mun laittaa tota hopeeta, sit sopisiko se parhaiten. Tonne liikkuvalle luomille sopiihan se aivan mahtava sävy. I'm a silver bitch. Jos mä en tällä meikillä saa kehuja, niin mä en sitä tiedä vittu millä. Okei, miksi se tartu tähän silmään niinku... Siis tähän silmään niinku tähän silmään. Jotenkin se vaan niinku, noi glitterit jotenkin pakenee. Sille I am a real girl, trust me. Stick into it. Work. Tuo on se aika kiva. Kattokaa nyt. Ootteko te ylpeitä? I'm a Nordic girl. Nää ei tummene tässä nää luomivärit. Ja nää leviää kyllä, mutta ei halutulla tavalla. Ehkä mä otan täältä toisesta paletista tätä ihan tummaa. Ehkä mä saan sillä vähän syvennettyä tätä. Tai sitten ihan vitun pahennettua. Okei. Finishing up this narkkari look. Okei, kyllä se vähän syvensi sitä sävyä siellä. Tää silmä on nyt jotenkin paljon kivempi mitä tää. Jos tätä nyt kivaksi voi muutenkaan sanoa. Se niinku tää ei tartu tähän yhteen kohtaan ollenkaan tää tumma. Ehkä toi hopee niinku vei kaiken energian siitä. Kylläpä se on hyvän näköinen. Ja nyt kun luomivärit on valmiit ja super upeat, niinku tän paremmaksi tää ei niinku voi mennä. Mulla ei oo kajalikynää tässä ollenkaan. Well, no can do. Seuraavaksi laitetaan ripsaria. Tää on Nordic girl, mutta tää on Nordic chick. Lumenen full on curl mascara. Curl. Onkohan mä avannut tän joskus vai avaanko mä tän vasta nyt? Mä en tiedä. Ehkä tää on homeessa. Katsotaas mitä tää tekee mun virheettömille ripsille. Okei, no en mä nyt mitenkään super impressed oo. Kyllä tää erottelee ihan ok näköisesti. Vähän silleen missä mun ripset on. I want more. I want it all. I want it now. Okei, mä harvoin tuomitsen niinku hirveesti minkään brändin ripsaria, koska silleen halpamerkeilläkin on tosi useasti tosi hyviä ripsareita. Itse asiassa niillä on mun mielestä parhaimmat ripsarit koko markkinoilla. Kaikki Maybellinit ja L'Orealit, ihan vitun best. En mä nyt tiedä, onko Lumene halpamerkki, eikö se on vähän semmoista, no niin, no markettitasoa. Siis okei, no ei tän terottelekaan hyvin. Tää rupes nyt ihan vitun make them clumpy. Hyvä maskara on semmonen, jota sä voit laittaa ihan vitun monta kerrosta. Tää nyt ei ollenkaan vaikuta siltä. Mulla on tällai puhdas ripsiharja täällä, minun voi yrittää. Graciously. No onpa nyt mahtavan näköiset ripset. Ihan kateelliseksi tässä tulee peilikuvallekin. Mä oon tainnut avata tän joskus ja nyt mä ymmärrän, että miksi mä en oo käyttänyt tätä enää ja jättänyt tän vähän niinku pois käytöstä. Mä ymmärrän kyllä sen, että tää ei välttämättä oo semmonen ripsari ees, mitä mä tykkäisin käyttää. Mä tykkään semmosista niinku, että se luo draamaa. Vähän niinku minä. Mä haluan semmosen, mistä tulee semmonen full lashes. Okei, no mun alaripset on ihan kivan näköiset, to be honest. No yläripset nyt ihan vitu fuck uppas. Mä en saa nyt pelastettua enää. Wow, sitä levisi tänne luomellekin. Well, I guess that's Nordic girl. Mut mä laitan vielä toisen silmään ja sit jatketaan.
And we're done! Nyt on molemmissa silmissä ripsaria. Mutta täytyy sanoa, että tää silmä onnistui paljon paremmin. Mä itseasiassa tykkään tästä silmästä, niinku puhun ripsistä, en niinku kokonaisvaltaisesti. Mut siis nää ripsat on ihan ok, näyttää ihan hyvältä. Mut tää nyt jotenkin meni tää ylärivi ihan päin seiniä. Tässä vaiheessa mä yleensä laitan poskipunaan. Mulla ei ole ollenkaan puuterimaista poskipunaa. Ja käsittääkseni tähän sarjaan kuuluu ainoastaan se, mikä on siinä paletissa, missä on se poskipuna, bronzer ja highlighter. Niin siinä on ainoa poskipuna. Paitsi tässä on tällai voidemainen huuli ja poskipuna. Mulla on kaksi eri sävyä. Tällai pinkki ja tällai punainen. Ja mä en nyt tiedä, kumpaa mun kannattaisi käyttää, koska tää on aika raju tää mun silmä. Käytän tätä tummempaa, saa nähdä. Mä en oikein hallihte ja mä en tykkää käyttää voidemaisia bronzereita, voidemaisia poskipunia, voidemaisia kontoreja, ei mitään sellaisia. Niin this is interesting. Ehkä mä teen vaan silleen, että mä otan ton mun poskipunasiveltimen, joka on tällai Real Techniques. Sellainen stipple brush. Ja teen näin. Noniin, ehkä siinä on tarpeeksi. Let's test it out! Okei, wow! Mun mielestä tuntuu, että tää näyttäisi ihan ok, jos mulla ois varjostus täällä, mutta kun mulla ei ole, ihan vitun punaiset posket. Onks mä menossa virpoa vai mitä? Virpomaan, virpomaan. Mennään Nordic Chicken kaa. Okay, kun mä en osaa laittaa pelkkää poskipunaa. Mä oon tottunut laittaa sen niin sekoittaa vähän varjostuksen kanssa ja bronzerin kanssa sekasi. Tää nyt näyttää vaan hullulta. Okei, tänne tuli ihan liikaa. Mut tää levittyy oikeesti ihan hyvin, jos mä hallitsisin tän pelkän poskipunan laittaa. Mä yritän vähän häivyttää tällä puuterisiveltimellä. Mä luulen, että tää olisi vaikeampaa niin levittää. Tai silleen, että tää vaan niin tarrais kiinni. Tässä tulee just sopiva määrä pigmenttiä silleen, niin kuin, että ei liikaa. No tänne puolelle mä laitoin apparently liikaa. Mutta niin esim. Täällä puolella ei mun mielestä ole liikaa. Kaikki on silleen hyvin vittu. Tää jos joku on hajustettu. Sittenhän me voitais ottaa highlightteja. Ja highlight-tuote mulla itse asiassa löytyy Nordic Girliltä. Tääkin on avaamaton. Tää on I wake up for makeup. Highlighting powder. Tulee on tiukassa. Mä oon silleen, please don't open this. It's shit. Saatana. Tää on tällainen vaalee, just sopiva mulle. Otetaan täältä highlight-sivellin, tai mitä mä käytän highlight-siveltimenä. Okei. Okay. Ei tää oo huono ollenkaan. Onks tää hajustettu? Okei, tässä ei ainakaan tuoksu mikään. Tässä ei nyt oo kyllä inkiä, vai onks täällä? On. Tää on hajustamaton tuote. Okei, toisin kuin toi puuteri, niin tässä ei ole hajusteita. Ja tässä tulee ihan kiva tämmönen kuulto. Ei ole liian glitterimäinen. I'm surprised. Tää on oikein siis semmonen tuote, mitä mä saattaisin niinku käyttääkin. Varsinkin jos mulla on loppu, niin joku mun lemppari tuote, mä saattaisin korvata tän sillä. Okei, nyt mä kyllä painelen vähän tätä puuteria, jota käytettiin aikaisemminkin pikkusen tonne silmiä alle, koska musta tuntuu ihan niinku, että mä näytän liikaa muumiolta. Mutta tää highlight ei oikeesti oo huono. Mä en tiedä, onko näitä eri sävyjä, vissiin vaan tää yks. It works! I'm surprised! Sitten meillä on oikeastaan vaan huulituote päättää. Mulla on tässä monenlaisia. Mulla on tällaisia ihan huulipunia. Mulla on tällainen tumman sävyinen huulipuna. Musta tuntuu, että tää on vähän too much. Sitten on tällainen pinkki. Tää tämmönen nude pinkki. Näillä ei oo sävynimiä, nää on vaan niinku 5, 3. Sitten mulla on tämmönen huulikynä ja tämmönen kaksipäinen, jossa on Plumping Dual Lip Pencil. Mä luulen, että tää on vähän niinku se huulipuna. Ja tällä sit rajataan tällä... Ratana! Tällä päällä. Sitten on tällainen Long Lasting Love Liquid Matte Lipstick. Nää on oikeesti kaikki lähes samansävyisiä. Siis tosi tällaisia tummia. No tää on enemmän tämmönen marjaisa. Burgundy. Ja nää on tämmösiä tummia. Mutta mua ehkä kiinnostais eniten tämä. Koska tää on tällainen liquid lipstick. Ja mä luulen, että tää pysyy kaikista parhaiten. Mennään tällä. Oh wow. Tunnetko kun Nordic Girl? Vähän tämmönen sheer, että musta tuntuu, että tää on ihan täysin peittävä. Mitä mä olisin olettanut, koska tää on kumminkin tämmönen liquid lipstick. Kiva, että tää ei ollut niin tumma, mitä mä oletin. Tää on ihan kivan sävyinen. En mä sanois, että tää on mikään semmonen, mä käyttäisin tätä, koska tää ei oo täysin peittävä. Ja mä luulen, että tää kumminkin jonkun verran lähtee, koska jos Jeffreyin liquid lipstickit lähtee jonkun verran päivän aikana, niin kyllä tääkin lähtee. Vau, hampaissa. I feel like a real Nordic girl. Mitä mieltä mä oon tästä? Käyttäisinkö mä näitä meikkejä? En mitään muuta kuin tuota highlighteria korkeintaan. Sillä tää meikkivoide ei ollut hyvää. Tää ei ollut hyvää. Nää luomivarit oli ihan basic.
just sitä, mitä voi olettaa, kun sä ostat kaupasta Lumenee. Mutta tää video oli nyt tässä. Mut sellainen oli tämänkertainen video. Jos tykkäsit videosta, niin muista painaa peukut ylös ja muista tilata kanava ja painaa sitä kellonappia, niin saatte ilmoitukset mun uusista videoista. Me nähdään sit ensi videossa. Bye, bitch. Ai vittu. Mun iho kirvelee ihan vitusti. Ai vittu! Yksi tyttö käytti Nordic Girlin meikkejä, niin siitä tytöstä tuli Lumenen mainoskasvo. Ilman naamaa. I love my life.